sen. Mä jos mentää puolelle, muuta siellä laatikossa. Mikä laatikko se on sitten, missä on näin? Eikö tää? Niin. Katsopa, eikä siinä tän ole se ohjelikko. Tää on tullut se pöytä. Tää on tullut se pöytä. No siinä on puolat, öljyt, ne menssit. Täällä on jonkun verran noita, mutta pannaan noita neuloja lisää. Tuossa on noin. Se on englanniksi kätoöljy. Joo. Teillehän se passaa hyvästi. Joo. Saapa se nyt suomeksi olla. Niin, että tuokkokorra on ensin tuossa. Tää on takkuvettu. Elikkä täällä pystyy oppeleen tällä lailla, että vaikka yhden piston. Yhden kerran on hyvä näissä. Tästä saadaan sitten tähän saajaan tuota pistonpituusta tähän saajaan tosi pitkäkin. Ja tuossa on, että tämä tekee tämmöstä heti, ettei se nun pitkällä pistolla. Tuosta vaan sitten painaa ja panee tänne tyhjemmälle sen, niin se tuli näin. Polvella nousee sitten painijalka tuosta. Se öljy. Mä en muistanut tätä, kun tätä on kahden mallista, että on öljysäiliö tuolla olemassa tai ei. Öljysäiliöä tuolla alhaalla, niin, niin tänne suhteellisen ohutta öljyä. Se, joo, se pitää, se on vaan olla vähän kylmää. Se pitää olla näihin aika ohu öljy, kun siellä on öljypumput tuolla, joka kiertää niin.